Tämä on Jälkipirtti podcast. Tämän podcast-sarjan aikana me käydään läpi X on the Beats, After 2.0 osallistujien kanssa heidän tuntemuksiaan ennen ohjelman aikana ja ohjelman jälkeen. Mitä he ajattelivat ja mitä heidän päässä liikkui kaikista hankalimpina hetkinä. Tervetuloa mukaan. Ja tämän jakson teille tarjoaa Pakilan PPK-urheiluravintola. PPKsta löytyy laadukkaita ruokia, ihan jokaiseen makuun. Heillä on esiintyjiä ja no käykää IGstä seuraamassa. Biosta löytyy linkki PPK. Se on maankäydessä useamman kerran ja siinä on laadukas ravintola. Ter- tervetuloa uuden Jälkipirtti-podcastin pariin. Meillä on tänään tällä kertaa vieraana Janni. Tervetuloa Janni. Kiitos. Sä nyt tulit yksin tänne paikan päälle, koska sattuneesta syistä ja aikataulutuksen sun muun takia, niin meillä alun perin piti olla sulla vieressä siinä joku, mutta nyt kävi näin ja nyt mennään tällä, tällä asetelmalla. Tota, me voidaan saman tien mennä vaikka tämän ja sarjan aiheisiin, mitä tota, me ollaan tässä aikaisempienkin vieraiden kanssa. Ja niin kuin, niin kuin, katsojat, jos on aikaisempia jaksoja kattonut, niin tietääkin, niin me kysellään aika pitkälti suoraan sun matkasta juttuja ja fiiliksistä ennen ja sen aikana ja sen jälkeen. Niin tota, mennään suoraan asiaan. Sä päädyit hakemaan tähän X and the niin mikä sai alunperin alun perin hakemaan siihen niin? Miten suotettiin yhteyttä tai miten sait idean edes lähteä sinne? No tota, muhunhan otettiin yhteyttä ja se tuli ehkä vähän yllätyksenä itselle ja se oli ehkä niinku semmoinen asia, minkä mä torjusin aika nopeasti aluksi. Okay. Että mä olin vaan, että joo, en mä ole kyllä lähtemässä. Niinku. <laughs> Mutta tota, sitten kun rupesi miettimään sitä sen enemmän, niin sitten mä olin vaan, että no miksei. Hmm. Ei mulla mitään menetettävää. Joo, okei. Okay. Mm. otettiin sua niin niinku IGn kautta vai sähköpostitse vai... <laughs> <kodulla> joo, Instagramin kautta, Instagramin kautta. Igen kautta, joo. joo. No sitten päätit lähteä sinne niin, ja totta, oliko sinulla omia semmoisia äh, so, sotasuunnitelmia, sä valmistauduit tähän koitokseen? Kävit sä niin aikaisempia kausia läpi tai päivitit sä sun vaikka niin kuin vaatekaappia tai jotakin? Miten sä valmistauduit tähän? No ehkä mun valmistautuminen oli se, että mä katsoin näitä edellisiä kausia. Että vähän silleen, että mihin itse sitten lykkää. Mm -hmm. Okei, okay. miltä ne vaikutti ne aikaisemmat kaudet? No tota, siinä vaiheessa kun oli soppari tehty, niin kyllä rupesi vähän pelottaa, että mihin itse se pistänyt. <laughs> mulla oli se hyvä, että mä en itse tosiaan ollut kattonut, mä en tehnyt yhtään mitään niin kuin periaatteessa. Kyllä mulla oli se konsepti idea mielessä. ei kaudesta olin pari jaksaa kattonut, mutta niin kuin, se oli ihan kiva lähteä noinkin. Jo jälkeenpäin mä oon sahtanut katsoa nyt aikaisemmat kaudet muutaman jakson. Mm. En tiedä, olisinko lähtenyt, jos mä olisin tiennyt niin kuin kuinka räävitön. Se meininki on ollut siellä. No joo. Mutta meidän kausi ehkä ei ollut, no kyllä sielläkin tapahtui ja sattui, mm. mutta se oli erilainen. Se oli erilainen, omalainen. Mm. Äh, mitä sä ajattelit äh, sitten tota, ensimmäisenä, kun tulit taloon? Sä mm. tota, olit mennyt sen no, valmistautumisprosessin ja päässyt paikan päälle. Ja tota, olit karanteenissa ja loppujen lopuksi joudut vetämään ne portaat ylös siinä pienessä mm. mekossa. Tämä jäänyt mieleen. Josta sinä muistutit paljon. <laughs> kyllä. <laughs> En tiedä, miksi kiinnitin siihen niin paljon huomioon. Mutta tota, kun sä tulit ovesta, niin mihin sä kiinnit ekana huomioon? Siinä niin kuin asunnossa tai näissä muissa kilpailijoissa? Monta tyyppiä siellä oli ollut nyt paikalla ennen sua? Oisko kolme vai neljä ollut nyt? Minä, Jerry. Alisa. Alisa. Minä, Alisa, Jerry. Ja sit Ei oli ollut muita. Olin Eli mä olin vissi neljäs, joo. Joo, joo, joo. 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 En mä tiedä, ehkä huomio kiinnitty... Ehkä ensimmäisenä jopa Aliisaan. Jotenkin, koska se oli niin. ainut mimmi siellä, niin se kiinnitti huomioon. Ja sitten mä rupesin sen jälkeen vasta katsoa ympärille, niin ketä siellä on. Ja niin. sitten sieltä tulikin vanha tuttu. Kelatkaa, että heti niin ekalla sekunnilla, ekalla sekunnilla sieltä tuli jo oh. se sun tuki ja turvapilari, mikä on ollut sulla koko hmm. reissun ajan, eli Aliisa. Ja tota, niin, aina niin sitten siinä näytettiin sekin kanssa se munkin hyvä reaktio silleen, ei helvetti. Oh. Haluatko kertoa siitä enempää? No tota... Miten, tota, sä muistit saman tien, että me ollaan nähty aikaisemmin jossain? Joo. Öö, en ajatellut, että olisin nähnyt heti ensimmäisenä talon tullessa jonkun tutun. Tai varsinkaan tämmöisen, ehkä ei niin mieluisen tutun. <tuh> <tuh> mutta tota... <Wow. tuh> en niinku heitä rekalle tai ei, mitään, ei, mutta just. menneisyytemme on menneisyys. Mut siitä oli paljon leikattu pois siitäkin. Me käytiin sitä läpi myöhemmin jossain välissä. Ja niin kuin si, periaatteessa, no niin kyllä se päättyi seiskaasti se sunkin kommentti, että tota oot kuullut juttu, että mä olisin joku tota, mikä, mikä, mitä sanoit, siinä haluatko sä itse vielä? Varmaan fuckboy-playeri. Niin jotain tällaista näin. Mutta mm -hmm. niin kuin myöhemmin me käytiin sitä juttua läpi, niin siinä saattoi olla jotain ehkä sellaista, että niin, en tiedä, onko se enemmän huupua tai värikynää käyttöön tällaista näin, mutta... Niin, en tiedä, siis oli kuulo-puhetta mitä oli niin kuin tuttavilta kuulu. Jep, ja sekin otettiin pois se, että saare, että sen jälkeen, kun me käytiin tämä keskustelu läpi, niin sen jälkeen me lähennyttiin, että sen jälkeen mm. me se ensimmäinen yö yhdessä, tiedäkö, tällaista. Mutta sitten tosi paljon jätettiin pois, ja mulla tuli vähän hassu fiiliskin kanssa siinä välillä, että niin yhtäkkiä tuntui silleen, että eka me ei Olimme melkein ollenkaan oltu kontaktissa mm. ja sitten sit leikattiin, että me puhuttiin ehkä joku niinku pari sekuntia, vaikka keskustelu kesti oikeasti joku yep. puoli tuntia. Ja sitten niinku sen jälkeen sitten päätyi hengailemaan. Näytti että himeättiin vaan suoraan niin. <tosan> <viirtein>. <tosan> Kyllä. Mutta tuota, ennen tätä kaikkea, mm. niin sulla muodostui juttu Jerryn kanssa. Kyllä. Ja tota, mitä se olisi vaatinut sun mielestä Jerryltä, että se homma olisi toiminut? Tai vaikka sulta? Onko vaatinut sulta jotain muuta, että se olisi toiminut? Musta tuntuu, että se olisi vaatinut meiltä molemmilta enemmän panostusta siihen. Mm. Että jotenkin molemmat sitten ehkä ei panostanut siihen silleen kuin mitä olisi pitänyt, että molemmat jätti se vähän auki. Niin, niin. se lähti tosi nopeasti mm. ja tälleen, mutta ehkä sitten niinku se niinku siihen ensimmäisiin metreihin sitten vähän sille lässähti. Se hiipui yhtä nopea niin. kuin... Odotukset oli ihan maksimissa, mutta sitten niinku, kun mm. niitä lunastettu, niin sitten se... Niinku, uh. Ja sitten siinä niin. ehkä... ehkä tota, niin, tuli pientä tota semmoista, no hankalia hetkiä sen myötä ja Jero joutui tippumaan kanssa sit jossakin välissä. Joo. Okei, okay, okei. Okay, tota, niin. Me sovittiin sitten, tämä aikaisemmin puhuttu se väärinkäsitys, mikä meillä oli. Ja, mikä niistä? No siis tää ensimmäinen, tää mikä, tu, niinku, just tää mistä me äsken puhuttiin. <laughs> Joo. Niin on tulossa, me emme Jos et ole kattonut sarjaa, niin Tää on niinku, siinä on ollut kontsa kyllä. Mutta tota, oh, uh, niin meillä oli ollut Ex se tota, väärinkäsitys ja sitten mä kerroin, mä, niin mä kerroin, uh, kun mun eksä, eksänä Sanni tuli sinne, niin, mm. niin tota, se kysyisi multa siinä kylvyssä, että jos niinku, jonkun kanssa pitäisi mennä deitelle, niin kenen kanssa pitäisi, niin siinä mä ehkä droppasin sitten sen, että no ehkä Jannin kanssa ja mä en tiedä niin miksi. Ehkä siinä oli alkanut tulla jotain pientä semmoista silmäpeliä tai tällaista mm. näin, minkä takia se oli sitten, minkä takia just sinä. Mutta Hei. tota, Mulla tuli ihan yllärinä se teidän reaktio, kun se Sanni tuli kertomaan suoraan niiden tota meidän kylpydeittien jälkeen Oho. teille, että, että Faija saattaa olla kiinnostunut susta. Mik, miten, tota, mikä fiilis sulle tuli siitä niin silloin? Mitä sä kävit mielessä läpi? No tota, niin kuin huomattiin, niin mä olin aika yllättynyt. Hieman. Mä olin hmm. niin kuin just joko tullut suihkusta tai menossa suihkuun ja sitten Sanni tuli räväyttämään tämmöisen pikku fakta siihen ja mä olin vaan, hmm. jaa! Se oli kyllä hauska. <laughs> en... Olettanut. Se oli ihan paras. Sanoin silleen, että no oli kyllä nikinkaan paremmat deitit. Se meidän oli niin, jäiset. Se oli niin, niin hirveä. Ja sitten mä vaan niin mun koko agenda oli mä ajan vaan kertoa silleen, että mä oon vaan, ihan vaan kaverifiiliksen tässä sun kanssa. Ja se oli jotenkin vaan niin semmoista, niin kuin, ei ollut vähän aikaa niin jäisiä deittejä kyllä. Mut Joo. kiva, että saatiin välit selvitettyä ja kiva, että sitten sitäkin kautta se viesti tuli niin kuin sulle. Mm. Vai olit saanut sen jo aikaisemmin? Koska mun mielestä Janko Alisa olisi sanonut, että se olisi niin kuin, välittänyt tämän viesti vain uh, mistä sä loppujen lopuksi kuulit sen? Jos mä oikein muistan, niin ihan alun perin Alisalt kuulin, että voisi olla mahdollisesti, että sä mm -hmm. vähän kiinnostunut, mutta sit mä vaan jätin se huomiota, koska ei sit, mm -hmm. niin en mä saanut sun puolelta yhtään mitään reaktio niin en mä ajatellut, että sit se olisi totta. niin <laughs> just. No okei, okay, no mutta tilanne meni eteenpäin ja si etittiin tätä vielä että niinku, onko siinä jotain. Me seuraavan päivän mentiin sinne moottorikelkkareissulle. Mm. Mikä tota, siinä päivästä on jäänyt sulle eniten mieleen? no, varmaan... No, en mä tiedä, voiko sitä sanoa, mitä voit, me kamme... ei, ei tässä ei ole mitään merkitystä. niin, no, mehän siellä sitten vähän rikottiin sääntöjä Joonatanin kanssa ja mä pääsin ajamaan sitten moottorikelkalle. Joo, siinä oli tapahtunut silleen, en, me ei pahasti rikottu sääntöjä. Ei pahasti, tää on ajokortti ja sitä kelkkaa ajakseen, pitää olla ajokortti. Mm. Mutta sulla oli se jäänyt jonnekin tai jotain. Tai ei ollut löytynyt. Ei ollut löytynyt, niin tota hän ei ollut sitten päässyt ajaa sitä ja sit se oli ihan maansa myynyt. Niin lopuksi, kun me lähdettiin ajaa sieltä notskipaikalta takaspäin, niin me sniikisti nopea vaihdettiin kuskeen lennosta siinä yhdessä, yhdessä risteyksessä. Ja sit se oli ihan onnesta muikeen, kun se pääs vähän rälläksi moottorikertoon. Oli pakkaa. Niin, mutta eikö se ollut ihan hauska? Oli. Kyllä. Okei. Okay. Mennään tota, ensimmäisen tämmöisen kevyen käymisen pariin. Um, sieltä tuli, oliko se Villinkortti vai jonkun eksän? Villinkortti, Jape. Oli sen kanssa kävi deiteillä. Ja tota, sitten uh, ne kävi deiteillä, tuli sinne taloon ja oli tämä, uh, Mimmi Mimmit oli pukatunut poliiseiksi jotain tällaista näin. Ja te mm. teitte nämä pienet tota, Tanssit ja kaikkea. Niin, Tuliko tuli sulle tota, uh, siinä kohtaa yllärinä silleen, että mä en silloin katsonut hyvällä sitä sun pussailukeissiä siinä tota, aikana? Tavallaan se tuli ehkä vähän yllätyksenä, koska mä ajattelin, että sulle ei ollut niin kuin mitään sen kummallisempaa. Fiiliksiä Niin, mm -hmm. että et siinä vaiheessa ainakin huomasin, että se on kiinnosti kiinnosti. Mm -hmm. Mutta se oli Mut... vähän tyhmä veto itseltäni, koska... Elikkä, tästä mun piti <laughs> kysyä. Kokeilit sä sillä just vähän tota... Että mitä mä reagoin siihen. Niin... Oli se tavallaan vähän ja... tämmönen tyhmä kokeilu. Mä arvasin. Joo, sun, mutta sun esittelyssä sanoit, että sä tulit etsimään rakkautta. Mm -hmm. Niin onko se rakkauden etsimistä periaatteessa silleen, että niinku lähtee tekemään tuollaisia pelimuoveja? Onko se niinku... No ei se kyllä oikein. Okei. Okay. okei, men piikittelee enempää. Joo, siellä, ei niin... kiitos. Se, se, tota, se ilta oli tapahtuma rikas ja... No ne, jotka ette ole katsonut, niin suosittelen katsomaan. Mm. Siinä tota, itsekin olisin voinut performoida paremmalla tavalla. Ja, tota, ja Pekin on ollut täysin sanonut, että ei olisi tarvinnut tässä kumppaa niin kovaa ehkä häneen. Se näytti vähän aggressiiviselta. No hieman, joo. Ei ole yhtään mun tyylistä. Mutta se on hyvä aina nähdä itsensä kolmannesta persoonasta. Niin mm. tota, sä voit kehittyä senkin myötä, että sä et halua olla toi versio itsestäsi. Mutta mm. siinä kohtaa mäkin ehkä itse vähän yllätyin sille, että mä oon oikeasti kiinnostunut susta sille, mm. niin kuin oikeasti, oikeasti. Mutta mennään eteenpäin. Siinä välissä sitten oli vähän tota, sati saatiin sovittu juttu, oli sitten semmoinen kevyempi jakso ja semmoista niinku ihan hauskaa hauskaa. Mm -hmm. Mutta sitten loppujen taas päästiin kyykkäämään vähän syvemm, vielä syvemmälle, kun tuli tämä meidän NS sota tämä isompi draama. Joo. Niin tota, se tuli mulle yllärinä, kuinka kauan te olitte pyöritellyt tätä kissaa ennen kuin te avasitte sen siihen pöydälle. Joo. Niin, tota, Kauan te suunnittelitte se kissan pöden nostamista ennen kuin se juttu niin alkoi? Kauan te pyörittelitte näitä juttuja? En mä tiedä, ainakin sen päivän verran. Ainakin päivän verran? Ainakin päivän verran. Kyllä mä mm. muistaisin, että aamu. Ei kun pennaa. miten se menikään? Me oltiin edellisen mm. iltaan se sviitis. Ai niin joo. Mm. Niin siitä se lähti. Mm, joo. Niin. Me keskusteltiin jotain ja sä et sitten siinä sanonut... Tota, no, mä että, odotin vähän vastausta. Niin, mutta kun ei mulla ollut mitään semmoista vastausta. Tämä on just vähän silleen, että toivotaan, että toinen käyttäytyisi jotenkin, miten toinen ei tiedä ei sit niinku toinen toivoo ja sitten pitäisi toinen toivoa. se oli sotkunen juttu, niin jokainen saa tehdä se oma johtopäätöksen kumman kannalla ja puolella on näissä asioissa, mutta niin kontsaa, kontsaa, tuli. Joo. Mut sen jälkeen se eskaloitu tosi pahasti, sehän meni tosi niin myrkylliseksi ja riideltiin oikein kunnolla ja tota, mm, sen jälkeen No, koko jengi vähän käytti heitä vastaan. Mm, ja, eikä edes vähän vaan. Niin, ja en nyt tiedä, tota, oliko omakin pieni tota, ähm, mauste mukana siinä, että äh, näin tapahtui. Mm. Mutta ehkä mäkin vain sinne nostin se kissaapelion. Mä oikeasti harmitti, se, miten niin kuin, ähm, Sannia kohtaan siinä reagoitiin. Mm. Mä veikkaan, että se vielä ylikorostui sen takia, kun meillä oli ollut se riita. Meillä oli se ollut se, ollut se riita sitä ennen just, niin se kaikki vaan pahensi Se oli monen asian summa. Ja sitten seuraavan päivänä, niin tota, päädyttiin siihen, että ei olla enää silleen, vaikka eihän me oltu, mutta ei nukuta yhdessä tai ei olla sillä tavalla enää pari. Mm. Niin siinä kun me ajauduttiin erilleen ja puhuttiin seuraavan päivän, että parempi jatkaa vaan frendeinä, niin miltä se oikeasti susta tuntuu? et näyttänyt mitään fiiliksiä siinä. Niin. Se on helpompi olla näyttämät fiiliksiä, kun näyttää ne, mitä niin. oikeasti tuntee. Tai silleen, tavallaan kun on tottunut siihen samaan kaavaan. niin mm. se on vähän... Vähän pahempi sitten. Onko se toiminut päin. hyvin? Toi, tota... no, ei ole toiminut, sen takia se vanha sama paskakaava vaan toteutuu. No mutta eikö kannata niin kuin oppia ehkä sit noista jutuista ja kokeilla mm. joskus toisella tavalla. Joo ja kyllä varsinkin kun näkee omaa toimintaa, niin oppii tuossa samalla. Niin, tämä on oikeasti tosi kehittävä reissu, ihan mm. niin kuin mullekin. Uskon, että tosi monelle on, muulle varmasti. osallistujalle kanssa. Mutta joo, se tuli mulle vähän yleinen kanssa, kun tota, Ullakin kyseli vähän, että mikä fiilistä tolle ja kaikki ne, mitä mä oon nähnyt jälkeenpäin, että sulla on siellä koko ajan ollut jotain, mutta sä et ikinä sanonut ja näyttänyt mitä, niin tilanne olisi voinut olla hyvin erilainen, mm. mutta turvasta jossitella. Niin. Okei, okay. mä en nähnyt mitä tunnereaktiot siihen ja sit mä kuulin Roosalta, että olit ää, muutama vuodattanut ja tota, johtuiko se vaan päihtymystilasta? Vai harmittiko nukkua ilman jätkää vierellä? Vai tota, harmittiko se, että kun Alisa ei ollut, niin sinulla ei ollut sinne tota, jotakin seuraa? Vai kaipasitko oikeasti mun seuraa? Niin, en tiedä. Se on hyvä kysymys. Tota, mä veikkaan, että siinä oli taas monen asian summa, koska tavallaan ei se nyt pelkästään ollut siitä, että mä nyt pääsen vain jonkun äijän vieren nukkumaan. Hmm. Et kyllä siinä niin ku, en mä purskahda, oleva itku ihan tuosta vaan niin. Mutta siinä on just se paljon, sillä Amandakin spekuloi aika monenkin mm -hmm, kertaan, että kun Alisa lähti, niin nythän etsii vain jotain, kenen vieressä olla. Mm. Mutta se sun mielestä ei ole noin? Mä en näe sitä silleen, koska varsinkin miten meidän loppu sitten meni, niin mä en näe, että se, tai en, niin kuin, en koe, että se olisi mennyt tuolleen. Mm, okay. Koska ehkä siinä loppupuolella meillä ei olisi ollut mitään, jos se olisi ollut vaan semmoinen, että mä haluan vain yhdeksän yhdeksän tuohon jo, niinku viereen tavallaan. Niin, niin, et, niin. Niin, kun, että, et, niin. Ehkä siinä oli jotain enemmästä. Okei. Okay. All right. Okei, okay, no mutta loppujen lopuksi sitten... Um tilanne johti toiseen ja saatiin sitten puhuttuuta tosi pitkä pätkä. Ja taas se oli, mä oon nyt jälkeenpäin nähnyt nämä jaksot ja se on leikattu silleen, että me ollaan yhtäkkiä taas vieressä, vierekkäin. Ja sitten seuraava jakso alussa vaan sanotaan silleen, joo me puhuttiin vähän aikaa, ja me taas mm. niin kun, sit saa niin, niin yep. erikoisen kuva, että vähän niin kuin se mieli muuttuu näin ja näin, ja näin. mutta sitä keskustelu on ollut tosi paljon, ainakin mm. mun mielestä huomattavasti enemmän, miten niissä jaksoissa näytettiin. Kyllä. Ja sitten taas näyttää silleen, että siellä vaihdetaan petejä ihan niin lennosta ja niin ihan ilman mitään oikein järkevää syytä. Mutta tota, lopuksi joo, Roosa toimitti viest toimi viestinviejänä ja kertoi, että sä tunnet salaa jotain. Mm. Mm, ja ja päädyttiin puhua, ja lopuksi takaisin yhteen. Oletko sen jälkeenpäin tyytyväinen, että me palattiin loppuudessuus takaisin pariksi? Vai oliko se sun mielestä enemmän vaan semmoista niinku ongelman siirtämistä eteenpäin? Nyt heitit paha. Mm. Nyt heitit pahan kuule. No. Niin. No tavallaan, jos me ei oltaisi päädytty tolleen, niin en tiedä sitten, miten matka olisi. Mä en usko, että mä olisin saanut niin paljon siitä irti ehkä. Mm. Tai silleen, koska me koettiin kuitenkin aika paljon. Siinä oli ne treffit ja silloin oli kun oltiin siellä saunassa. Ja meillä oli se spa-päivä vähän niin tavallaan ei näytetty ollenkaan. ollenkaan. Niin. niin noi hetket oli ehkä semmosia, mitä muistaa tosi niin kuin kivalla. Fiiliksellä niin. Tota jollakin. Kiva, kiva kuulla. Mm, mä oon ihan samaa mieltä en olisi niin kuin, kyllä minulla on jälkeenpäin sellainen fiilis, että tuo oli ihan oikea veto. Mm. Ja siihenkin kohtaan, kun Roosakin spekuloi, että ei tiedä, oliko oikea veto valita silloin viimeisellekin dateille sut vai Amandaan mm. Amandan, niin jälkeenkin päin mulla on ihan niin kuin oikea, niin kuin, tai semmoinen fiilis, että mä tein silloin sen oikean valinnan. Mm. Menin vaan niin kuin, mikä tuntuu oikealta, niin se edellä. Ja mm. mä uskon, että ne deitit onnistu paremmin, sun kanssa oli sen verran vauhtia ja kaikkea täynnä, että paremmin, plus mm. myöhemmin vähän niin kuin, miten kaikki on mennyt, niin uskon, että näin päin oli. Oikein. Jep. Um, Oot sen niin no, toi on vähän niin kuin kysytty jo, sorry. <coughs> meidän viimeiset deitit. Miltä, tota, se viimeisten deittien se, tota, miltä se tuntui, kun päästi ja No se oli nyt hauskaa ja tälleen näin. skipataan se, kaikki tietää, että se on tosi hauskaa. Entä sitten se, tota, se, viimeinen hetki, kun me oltiin siinä tota, mm, takkatule äärellä ja oli ta kunnon romanttinen hetki. Niin, tota, niin, tuliko se yllätyksenä sulle? kun me oltiin siinä, niin ja siinä tuli kaikki ne eka pientä piikittelyä. Tämä oli aika paljon leikattu pois. Se oli yllättävän niin erikoinen. Se, oikeasti, se oli jo vähän niin kuin siinä rajalla, että on, onko tässä niin kuin mitään, mm. vai taas niin kuin vääntämiseksi. Mutta sitten se vähän niin kuin yhtäkkiä kääntyi siihen niin kuin onnelliseen loppuun. Joo. Mutta tota, niin. Tuli ehkä vähän yllätyksenä sille jotenkin, en mä tiedä se momentti siinä itsessään, niin. En mä ajatellut, että meillä tulee joku romanttinen kohtaus yhtäkkiä. Jep, jep, kunnon Sitten ne halusivat vielä tuotanto moneen kertaan ottaa se, niin sitten se alkoi mennä jo vähän silleen. Se katoa se sparkki. Mä olen no, no, niin. vaan niin. yhtäkkiä. Joo, joo, joo. Mutta se oli hauskaa. Sitten saatiin aika magia kohtaus mm. silleen. Se näytti ihan kivalta siinä itse jaksossa kanssa. Mm. Um, tiesit sä kumminkin sitten kaikki nämä vikaat päivät ja loppuun asti koko ajan, että tämä meidän homma ei tule toimia ulkomaailmassa? Uh, oli semmoinen pieni takajatus, mistä me ollaan puhuttu myös niin siellä talollakin, mm -hmm. että on semmoinen niin pääs tavallaan, että et, no en mä nyt oikein usko, että tulee toimimaan ove ulkopuolella, mitä mä siellä niin kuin puhuinkin, mutta sitten oli tavallaan semmoinen ehkä pieni toivo, mutta mm. siellä ehkä se perustelma sitten niin jatkoin sun kanssa ja tämä koko homma eteni, niin oli silleen, että mennään niin päivä kerrallaan. Niin just joo. Okei, tota lopuksi me mennään vielä edellisten vieraiden esittämiin kysymyksiin. Ja no nyt kun niin. On erikoistilanne, niin Tuuli haluaisi olla kysymys. Mutta mä taisin kysyä ne viime jaksossa, en ole varma kysyinkö, mutta Nikin kyssari tulee nyt Jannille. Ai kauhean, jos on Nikilta. Ei joo, <laughs> mutta ei tämä niin paha. Tää aika simppeli. Tämä riippuu vähän, riippuu vähän. Nikin kyssäri Jannille. Mik, äh, miten sä kuvailisit sitä tunnetta, mitä sä tunsit Jondea kohtaan talolla? Oliko se niin kuin Kuinka vahva se fiilis sitten loppujen lopuksi oli? No, paljon fiiliksi oli ja musta tuntuu, että mä en itsekään oikein tiennyt siellä, että Oli vähän semmoinen eksynyt lammas, kun yritti niiden mm. tunteiden kanssa siellä talolla kiemurrella, että tota... Saltana asteittain niin kuin kiinnostus, ihastus, rakastuminen, niin... No en sä kyllä silloin... sanoisi rakastumiseksi, niin, että siinä si vaiheessa mennään aika deepiltä mulla. Silloin sä puhuit ainakin yhdessä vaiheessa, niin kun vaan kiinnostusta. Kyllä mä aluksi oli semmoista niinku kiinnostusta, just niin kuin sanoin siellä tytöille, kun ne aika paljon uteli, että mikä homma. Mm -hmm. Mutta sitten ehkä siinä niinku viimeisillä päivillä meni sille ihastuksen puolelle. Hmm. Toivottavasti tämä vastaus tyydyttää teidät, hyvät katsojat. Mennään ihan loppupuheisiin, pistän tämän pakettiin. Oisitsä muuttanut jotain suressua aikana? Pikkujuttuja, isompia juttuja, jotain niin tehnyt eri tavalla? No ehkä oma käytös, olisi välillä ollut. Vähän parempi, mutta tota, muuten niin en vaihtaisi yhtäkään ihmistä, enkä kokemusta, että oli niin kuin ihan täydellinen pakkaus. Hmm. Äh, miten sun elämä on jatkunut sen jälkeen? No siinähän se, ei mitään ihmeellisempää. Mm -hmm. Arki rullaa ja tässä sitä mennään. Siellä Turuus ja Tuunia. Me... Ja... <laughs> vaan koko aika. <laughs> Joo. Jos tota kysyttäisiin, niin menisitkö uudestaan? Kyllä menisin. Ihan alusta loppuun. Koko homma kyllä. Ihan uusiksi. Raskasta, mutta kyllä menisin. Tervetuloa tuotannolle sinne, niin pistäkää koodia. <tri> <tri> ja tota, sun kysymykset, jos sä, keksit lennosta nopeasti pari kyssäriä. Mun, mun olisi pitänyt pistää tästä hänelle viestiä ennen tätä jaksoa, mm. mutta tota, unohtu, niin keksit sä, mäkin voin yrittää tässä auttaa, mm. niin seuraavaksi olisi Amanda ja Sanni meillä täällä näin. Niin keks, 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 keksitäänkö me nopeasti joku kyssäri vaikka? Sannille aluksi. Joo. Mikä? Minkälaista sulla olisi? Ei mulla ole vielä mitään kysymyksiä. Yritetään ne niin miettiä. <coughs> no, Mä vaan joo Me voidaan hirveästi aikaa käyttää. No Arttu mutta liittyen vois kyllä varmasti. Jonkun Joku, vetää että, sitä. miten tota Arttu lunastiko se odotukset sitten niin kuin sarjan jälkeen tai jotain tällaista? Vai onko sulla jotain niin kuin sen sarjan aikana? Jotain Ei. Sarja? No ehkä silleen, että tuliko hänkö niin Shannille jotain yllätyksiä, kun se katsoi Jaksoi. Niin, niin jälkeenpäin, koska se tuli niin myöhään taloon, niin ei välttämättä tiennyt ihan kaikkea. Tämä on hyvä. Okei, nämä kaksi kysyäriä niin kysytään seuraavassa <coughs> jaksossa. Ja sitten Amandalle. Hmm, Autoppa. Miten? Mä, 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 olen ihan päätyjänä. <coughs> Ai että. Um, siinä aika hyvin se niin kuin kertoi niistä fiiliksistä kaikista se, niitä viimeisten jaksojen aikana. Niin tota, ei mulla niinku niistä niinku mitään kysyttävää. Kyllä se on niinku selvä, selvä sen kanta ja kaikkea tuohon noin. Ehkä sitten niinku, niin. Ehkä miten Amanda olisi toivonut, että asiat olisi mennyt. Joo. Jos se niinku sen niinku, niin. niin, niin silleen miten tota, hänellä olisi <laughs> niin, on mieluisiin, niin miten se olisi sitten mennyt. <laughs> niin. Okei. Okay. Hei, mulla alkaa tässä olla oikeasti kaikki kysyttynä. Onko sulla vielä jotain mielessä, mitä sä haluaisit sanoa? Ei tule mitään mieleen. Ei Hei, paljon kiitoksia, että jaksoitte katsoa tämänkin jakson loppuun. Tänään meillä oli tämä erikoisvieras yksinään itsekseen tässä. Kyllä. Kiitos hei Jannille, että olit täällä näin. Kiitos, että sain tulla. Ja hei, seuraava jakso on pariin. Ensi meillä on Amanda ja Sanni. Seuraavaan kertaan. Moi moi! Ja tämän jakson tarjosi teille Pakilan PPK-ravintola... Ottakaa ravintolan Instagram ja muut sosiaalisen median kanavat seurantaan. Tästä ravintolasta löytyy hyvän ruoan lisäksi paljon erilaista viihdetarjontaa. Kiitos, Pakilan PPK.